Ymmärsin, miksi luonnollinen toipuminen johtaa usein invariantteihin synergiaryhmittymiin vapaaehtoisen kontrollin palautumisen sijaan. Ymmärsin, että aivot itsepuolustusmekanismina hyödyntävät selkäytimen plastisuutta sekä sisäistä tietoa ja sisäisiä tuntemuksia ryhmitelläkseen useita pareettisia lihaksia yhteen invariantteihin synergiakuvioihin. Nämä synergiaryhmittymät tuovat vakautta ja asettavat turvallisuuden etusijalle sellaisissa toiminnoissa kuin seisominen, kävely ja portaiden nousu. Näin ollen on helppo ymmärtää, että synergiaryhmittymät eivät ole pelkästään patologisia, kuten perinteisesti on ajateltu, vaan pikemminkin toiminnallisia. Ne edustavat tapaa, jolla aivot käyttävät kehoa rajoittaakseen painopisteen liikettä ja pitääkseen sen turvallisissa rajoissa. Tämä turvallinen raja on olemassa, koska tukipinta on pienentynyt pareesin ja heikentyneen kuormituksen sietokyvyn vuoksi.